Hyvää sunnuntai-aamua. Nyt seuraavaksi näemme viikonlopun sekalaisen koostevideopläjäyksen. Katsokaa ja nauttikaa. Ei tarvinnut puun. Jännä toi. Onko lökiä tossa? Onko lökiä? Jouluun enää. Onko 38 yötä? Jouluun. Täällä ei ole joululökiä. Juodaan. Jouluun on enää. Onko 38 yötä? Nyt alkoi joulu, ihmiset. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Mitä helvettiä täällä on? Eiku viinaa. Että pakko juo. Ei, kyllä tää ihan lökiltä maistuu mun, kunhan näyttelen. Sili sopis muuten hyvin ja sekaa. Saattaa tässä vähän kossu. Kyllä tää hyvin lämmittää. Ilman siliäkin. Tällästä. Lökiä tässä vähän maistellaan. Ei näy aurinko. Se yrittää muuten seljätä. Taitaa tulla pimeänä, kun sillä ilta-aurinko vilahtuu. Kello tulee kohta 3. Tai kellohan voi olla mitä vaan. Kellohan voi olla... Rampuli odottaa tässä, rampuli. Ei rampule mihkään. Niin, siellä on kassissa makkaraa. Ja nestemäistä leipää. Niin, rampuli. Kalkon kassi, saatan. Rampuli. Rampus lähtee karvoja, saatan. Rampula on sulka sato. Tuleeko talvi turkki? Rampukaa. Tuleeko talvi? Rampo jo vanha koira, niin Rampo jo vissi, onko se 8 vuotta? Olisiko tää 8, en minä muista. Ei oo miun koira. Ei oo miun koira kummin. Mutta joo, kohta aurinko laskee. Perjantaita eletään jo. Tämä video tulee vasta julkaisuun varmaan taas viikonlopun jälkeen, eli sunnuntai, maanantai, tarvii ihmetellä. Mutta joo, ollaan tällaisessa mökissä täällä. Kyllä täältä pystyy, ainakin 2 semmoa pystyy tän nukkuu hyvin mahtu. Tuolla on niinku sohva ja lattialla on tilaa. Periaatteessa pystyy 3kin nukkua, se oikein patioihin laittaa peittoa. Niin, rampuli, rampuli. Rujo paina tonne mettään, otan yksien perään, lähtee oikein kuivia puita tuolta yhdestä toisesta paikasta. Ei tässä muuta. Perjantai-iltaa kohden. Toisella on vaan pippeli, mutta toinen on koko pippeli. Ryöppi toimii. Yhtä pippeliä koko jätkä.
Siellä on mittamies. Niin. Onko päät sahattu suoraan ryöpillä? Kuka se siihen tuli? Tuliko rampuli siihen? Rampuli tuli siihen. Niin, Rampo pelottaa, kun täällä vähän rakennellaan taas. Rakennellaan täällä, Rampo, niin. Jotain katoksen tapaista tähän. Ilma on ihan jees. Hirveä naakkapari lenti äsken tonne johkuun. Tonne johkuun. Niin, rampuli. Rampuli on siinä. Harvinainen ilmiö tuolla, saatana. Aurinko paistaa tuo. Harvinainen ilmiö. Routa korjaa. Äiti vittu, kun tehtiin se. Täällähän rupeaa olemaan jo tolpat pystyssä. Tulpat on pystyssä. Siellähän niitä on. Lankkua, saatana. Huonoa lankkua ei kelpaa paneeli. On. Kuka tuolla nukkuu? Eli se on piilottanut ne vastaan. Kuka tuolla nukkuu? Ne on penkki. Kyllä se pitäis viittää. Mies, se on taas saada lomaa. Mies katsoi avovaimoseen hirveen hyvällä katokseen. Junttakivi. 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 Tähän rupee pikkuhiljaa valmistuu, saatana. Vittu taas musiikkii perkeen. Makkara Rampo konna tulee sieltä. Ei makkaraa. Makkaraa Rampolle. Makkaraa. Rampo on ollut kauan siinä, niin voi rampuli, ai. Rampo on jo vanha koira, Janni. Rampuli. Rampo on siinä. Pikku hiljaa rupee harjan aina. Ja ryöpi on. Niin, Rampo. Pikku hiljaa. Kohta tulee pimiä. Tulis vappu, niin se olisi eri juttu. Siis vappupimiä. Vois sen kanssa mennä nukkumaan vielä. No oli ihan hyvä heitto. Sekin on aivisissa ja täältä on aika rumpsahtanut. Ei oo. Vai mitä, Rampo? Kelpaasko Rampolle? Häh? Kuva sokeri sulaa suussa. Kelkaasko Rampo? Vappu pimiä. Pimeessä. Oi Rampo. Toi on kiva ääni. Rujokin siinä. Savikuono.
Sieltä kuu loistaa tuolla. Kuu. Siellä on kuu. Kuukko tulee tuolta. Kuukko. Nyt nukkumaan kohta. Kello on. Kello voi olla ihan mitä vaan, mutta Laslo käy kohta nukkumaan. Kello on 5 iltapäivällä. Kohta nukkumaan.